on kauppaneuvos Timonen. Hän on täällä tänään. Kyllä on syksyssä kauniit värit. Auringon sokaisemat. Sinne menee juusta ja kalakkunan siivut. Hyvin maistuja siinä. Ja mä jonkun verran panin siihen riisiä, niin ne kaikki meni. Kiva, hyvä. Nyt on ukollakin komeat jalat. Se kun tuli, niin sillä oli kanapunkki noissa jaloissa. Niissä ei ollut höyheniä minkään vertaa ja kauheat pahkurat. Ja mitähän mä, jos mä kerron millä ne hoidettiin. Lamppuöljyllä. Jumalauta, mut lähtihän kirput ja saivareet. Niin on, ja nyt silleen pystyy jo tepsuttelemaan ukkukukku. Tääkin on syysväreissä tää ritvakana. Kai se oli ritva, mistä pirusta mä muista kaikki. Pitäisikö mun hakea sulle riisiä lisää vai? Joo, perkele, pitäis olla, kun oli niin kylmä yö. 3 astetta oli pakkasta aamulla. No, ei siellä ollut, siellä on pehkua lattialla. Eiköhän siellä tarkene. No niin, no kyllä sä kattelet siihen, mä käyn hakemaan sulle riisiä. Halipa tsuijaa. No niin. Selvä.